No niin, moi moi taas kaikille ja toivottavasti vuosi on lähtenyt mukavasti käyntiin ja toivottavasti on vähän parempi vuosi kuin viime vuosi. Sanotaan nyt näin. No edes pysyy samana niin on ihan ok. Ja nyt lähdetään sitten katsomaan Pythonissa niin näitä tällaisia one-linereita. Eli katsotaan mitenkä me voidaan kirjoittaa. Eli näistä käytetään netissä nimitystä tällaiset list comprehensive, eli miten me voidaan niin kuin käsitellä listoja yhdellä rivillä. Eli jos me ajatellaan, että me normaalisti Pythonissa, niin meillä on se for-silmukka, jossa me niin kuin, missä me käydään se joku laskuri vaikka läpi, vaikka ykkösestä sataseen tai nollasta sataseen. Ja sitten me lisätään sinne aina jokainen luku, missä kohdassa me ollaan menossa siellä. Ja me käytetään sitä append-lausetta. Nyt meillä on mahdollisuus tuolla Pythonissa niin kirjoittaa tätä koko hommaa for-silmukka ja tämä niinku lisäys sinne listaan. Me voidaan kirjoittaa se yhdellä rivillä niin, että me tarvitaan sitä append-lausetta. Sitten jos meillä on tällainen monimutkaisempi lause, jossa meillä on vaikka if-lause, niin me voidaan kirjoittaa se if-lause siihen samalle riville. Eli me katsotaan nyt tällaisia. Ja mun mielestä niin kuin minimissään näistä one-linereista on se, että näitä pitäisi pystyä niin kuin lukemaan. Sun pitäisi ymmärtää, mitä nämä tekee. Mä henkilökohtaisesti niin en ole mikään Pythonin one-linereiden kauhean suuri ystävä. Mä on niin kauan elämässäni tehnyt for-silmukan sillä perinteisellä tavalla, että mä en niinku... Että se on jossain mulla tuolla selkäytimessä, että mun ei tarvitse niinku miettiä sitä. Ja jos mä lähden kirjoittamaan koodia, niin mä yleensä kirjoitan ihan perinteisen for-silmukan. Mutta mä osaan lukea näitä one-linereita, että jos mä näen jossain, niin mä tiedän, mitä se tekee. Ja se on niinku se minimivaatimus. Ja nyt pitää ensimmäisenä tehdä sellainen asia niinku selväksi, että one-linereita, tai siis että Pythonissahan koodia pystyy kirjoittamaan todella paljon niin kuin yhdelle riville. Mä en nyt tiedä, saako näin syntistä juttua näyttää, koska tämä ei mun mielestä ole ollenkaan hyvä asia, mutta me voidaan Pythonissa kirjoittaa niin kuin monta lausetta, siis koodilausetta, jotka yleensä kirjoitetaan samalle tai eri riveille. Eli se normaali tapa, ja mitä nyt niin kuin kannattaa miettiä, niin on tämä. Että meillä on niin kuin kaksi lausetta, ja ne on eri riveillä. Mutta Pythonissa me pystytään myös käyttämään, että jos me laitetaan se niin kuin samalle riville, niin se antaa tuosta meille valituksen. Mutta Pythonissa on käytössä puolipiste. Siis tämä, jota käytetään niin kuin C-ssä ja C++ssa ja Javassa ja no JavaScriptissä muistaakseni se ei ole pakollinen, että sitä ei välttämättä tarvitse kirjoittaa. Mutta jos me laitetaan puolipiste tuohon väliin, niin tämä kertoo tälle Pythonille, että tässä on niinku, se lause loppuu tähän. Eli tässä on toinen lause samalla rivillä. Ja nyt me voidaan tänne kirjoittaa sitten vaikka useampia lauseita. Eli tämä niinku onnistuu, mutta en kyllä suosittele. Eli nyt pitää tehdä se ero, että tämä nyt periaatteessa, että me voidaan kirjoittaa aika pitkäkin rimpsu. Periaatteessa me voitaisiin kirjoittaa, melkein voi sanoa, että koko koodi niin yhdelle riville. Mutta sitä en kyllä niin kuin lähtisi suosittelemaan. Eli nyt on tarkoituksena nimenomaan puhua näistä tämmöisistä, niin kuin, miten me voidaan niin kuin käyttää sitä listaa. Jos muuten nyt näytän, että toimiiko se. Eli silloin, jos tänne ei tule enää mitään lausetta tänne perään, niin silloin ei välttämättä tohon tarvitse. Mä en ole tämän asian erityisasiantuntija, niin mä en tiedä, toimiiko tämä. Testataas. Joo, toimii, mutta se antaa siitä niin kuin varoituksen, että sieltä... Tämän jälkeen ei ole enää mitään. Mutta jos mä otan tuon puolipisteen tuosta pois, niin se valittaa, että sä et voi niinku kirjoittaa kahta lausetta samalle riville. Sun on pakko kirjoittaa siihen tai laittaa välilyönti.
Mutta silloin, jos sä kirjoitat siihen puolipisteen väliin, niin silloin se onnistuu. Elikkä älkää tätä ei. Ei, älkää käyttäkö sitä, että kirjoitatte. Tietysti jossain tilanteessa niin voi olla ihan ok, että kirjoitetaan useampia sellaisia pieniä juttuja niin yhdelle riville tuolla puolipisteellä erotettuna. Elikkä sekin on mahdollista Pythonissa. Mä en ole tästä aikaisemmin puhunut. Et nyt tämän tiedätte. Mutta tämä niinku tarkoituksena, tämän luennon tarkoituksena on niinku one-linereista niin nimenomaan tämä, että me pystytään tuota listaa niinku käsittelemään yhdellä rivillä. Mä otan noin kommenttia. Mulla on tuossa esimerkki, että mua ei tarvitse livenä. Mä oon huomannut sen, että tämä menee nopeammin näin ja mun mielestä mä pystyn paremmin selittämään, kun ei tarvitse sitä koodaamista tavallaan. Siihen ei, mun ei tarvitse keskittyä siihen, niin mä voin niinku paremmin. Tämä on niinku suunniteltu etukäteen. Antakaa vaikka siitä kommenttia, että olisiko hyvä, että mä kirjoittaisin nämä livenä vai onko tämä niinku tämmöinen puhe. Mä oon kirjoittanut nämä valmiiksi, mä sitten puhun tämän. Mä niin kuin henkilökohtaisesti luennolla haluaisin nähdä näin, niin sen takia mä käytän tätä, koska tää on niin kuin mun mielestä selvempi, mutta katsotaan. Sitä voi laittaa tuonne kommenttiin, jos haluatte nähdä, että mä koodaan ihan livenä, että voitte laittaa sinne, niin mä sitten jätän ne huomioimatta ne toiveet. Ja teen kuitenkin sen näin. Niin no, katsotaan. Elikkä aloitetaan ihan yksinkertaisella. Jos meillä on tällainen numerot-lista, tai siis meidän pitää listata kaikki numerot ykkösestä sataseen, niin mä luon tänne tällaisen numerot-listan, tyhjän listan tuossa, ja sitten mä laitan sinne ranken, joka alkaa, elikkä tää rankelause, mähän käytiin se siinä perusvideoissa läpi, niin mä siihen lähden. Mä oletan, että kaikki tietää, miten ranke lausee. Ja jos ei muistu mieleen, niin jos on nyt fiksu, niin tuossa varmaan ylälaidassa vilkkuu semmoinen, jos pääsee siihen videoon. Ja nämä for-lauseet muutenkin, niin nämä pitää olla nyt sitten niin kuin hallussa. Näitä mä en lähde selittämään, ja jos näissä on jotain epäselvää, niin silloin tätä ei varmaan tajua ainakaan näin heti ensimmäisellä kerralla. Elikkä nyt mä teen sen näin, että mulla on 4E in range ja ykkösestä 101. Elikkä periaatteessa niin kuin se, mä sanoin, että se ottaa aina sen viimeisen ja se niin kuin lopettaa sen. Elikkä tämä lopettaa nyt, vaikka täällä lukee 101, niin se ei enää sitä 101 ensimmäistä lukua sieltä kirjoita. Elikkä tää kirjoittaa nyt niin kuin ykkösestä 100. Elikkä nyt meillä on tää force-ilmukka, joka käy sen läpi, ja joka kerta se lisää ton iin sinne listaan. Elikkä ensimmäisellä kerralla se lisää ykkösen, toisella stepillä se lisää kakkosen ja niin edelleen. Ja sitten mä vielä printtaan sen, että mä näen tuolla printillä, että se toimii. Ja katsotaan, mitä tapahtuu. Elikkä näin se listaa meille kaikki luvut ykkösestä sataseen. Nyt jos me halutaan tehdä tämä one-linerilla, eli me halutaan niin kuin vähentää tuosta tuo yksi rivi pois käytännössä, ottaa tuo appendi, että me voidaan tehdä, laittaa se niin kuin siihen, että me ei käytä tuota appendia. Niin se toimii yksinkertaisuudessaan näin. Me lähdetään todella yksinkertaisesta asiasta tai esimerkistä liikkeelle ja mennään vähän monimutkaisempiin sitten. En mä nyt kauhean monimutkaiseen lähde tässä, että tämän videon jälkeen sitten, niin jos haluatte näitä opetella käyttämään, niin netistä vaan one-liners ja sitten kirjoittaa Googleen ja sitten toi list comprehensive, niin sieltä löytyy sitten esimerkkejä. Ja se, että näitä asioita ei opi yhden videon katsomisella, että näitä pitää oikeasti käyttää, että nämä lähtee nämä oppii. Mutta tässä mä niinku selitän, että mitenkä nämä toimii. Elikkä yksinkertaisimmillaan näin, elikkä mulla on tuolla numerot 2 lista nyt tuolla, johon mä aloitan sen tällä. Elikkä siinä on tuollainen sulku. Nyt voisi ajatella, että mä samalla lailla kuin täällä, niin mä luon tänne tyhjän listan. Otan ton pois tuosta. Niin mä luon tänne nyt tyhjän listan, jonka nimi on numerot. Mutta mähän voin tänne listaan lisätä. Elikkä siis näin. Mä voin lisätä tänne ykkönen ja
kakkonen ja kolmonen ja niin edelleen. Eli mä voin lisätä tänne, niin tähän, tässä one-linerissa, niin tähän tuota, näiden sulkujen sisään, niin mä kerron tälle listalle, että miten sinne generoidaan aina se luku. Eli mä tota, luon sinne sen jiin. Eli kun jos mä katsotaan tässä nyt, niin mä kirjoitan, että 4e in range 1 ja 101. Niin tota, nyt mulla täytyy olla täällä tää j, koska tää on se luku, mikä me lisätään sinne. Elikkä se, tota, me kerrotaan ensiksi sille, että lisää sinne se j, ja sitten me kirjoitetaan force-ilmukka, että millä ehdolla me lisätään se sinne. No se varmaan tulee tossa nyt, kun sitten kun me lähdetään monimutkaisempiin lauseisiin, niin tulee varmaan paremmin, mutta tähän pitää kirjoittaa tää. Elikkä täällä ei tarvinnut kirjoittaa muuta kuin toi 4e in range. Ja sitten me lisätään se i täällä. Mutta siis tavallaan tässä, tämä lisää sen sinne. Ja me kerrotaan sen perässä se, että mikä se on se ehto, millä, tai siis se tässä tapauksessa pelkkä 4-silmukka, yksinkertainen, mutta hetken päästä mennään vähän monimutkaisempiin, niin mä näytän sitten. Tässä on nyt se force-ilmukka. Ja nyt mä kyllä selitin ihan väärin. Eli itse asiassa tähän tulee se ehto. No katsotaan sitä seuraavassa esimerkissä. Mutta siis tähän tulee nyt se luku, miten me se generoidaan, mikä on se ehto. Ja täällä kerrotaan se, että mitä lukuja me käydään läpi tuossa force-ilmukassa. Ja nyt meidän ei tarvitse kirjoittaa sitä appendia sinne. Eli tämä on nyt se lause, mikä kertoo sen, että minkälaisia lukuja sinne generoi. Jos me ne kovakoodataan, eli laitetaan ne käsin sinne, niin se tapahtuu näin, mutta tässä me tavallaan tehdään se ohjelmallisesti, tehdään sinne niin kuin lennossanne. Ja tota, tämä on niin kuin se yksinkertainen. Tämä teki nyt saman listan kuin tämä. Ja me päästiin tuosta append-lauseesta, tuosta rivistä eroon. Ja sitten me tulostetaan se tuossa. Eli näin. No niin, nyt mennään sitten vähän monimutkaisempi ja toivottavasti tämä kohta sitten selviää vielä siinä. Eli jos mä nyt mulla olisi niinku aikeissa tehdä sellainen homma, että mä teen jokaisen luvun ykkösestä sataseen, niin jokaisen luvun neliön, eli siis potenssiin 2. Eli mä luon tänne tämmöisen niin kuin neliöt, johon mä laitan ne luvut, niin mä luon tänne tämän listan. Tämä on se normaali force-ilmukka nyt ensiksi. Ja sitten mä laitan tämän range-lauseen tähän, että mä käyn sen ykkösestä 100 asti. Tai siis 101, mutta mä en sitä 101 enää niin kuin ota sinne listaan, koska se tarkistaa sen tossa. Ja silloin, jos on, silloin se saa 101, niin se lopettaa siihen, niin se 100 on viimeinen, joka sinne jää. Ja tota, nyt mulla on tää append-lause, ja nyt mä kirjoitan tänne sen ehdon, että miten mä sen sinne lisään. Eli ensimmäisellä kerralla tohon i-tilalle tulee 1, se potenssiin 2, niin se on 1. Sitten tohon tulee 2, se potenssiin 2 on 4. Sitten tulee 3, se potenssiin 2 on 9 ja niin edelleen. Ja 4 on 16 ja näin. Ja nyt jos mä tota ajan tän, niin se tulostaa mulle kaikki niin kuin luvun neliöt. Paitsi pitää laittaa tuo printti vielä tuonne. Sen olin ottanut pois. Niin tota. Elikkä näin. Elikkä nyt se tekee niin kuin ne neliöt. Niin nyt jos mä haluan tehdä tän pelkällä force-ilmukalla, Niin, se toimii samalla tyylillä kuin tuossa äsken, mutta nyt mulla vaan se lause siellä niin kun muuttuu vähän monimutkaisemmaksi. Elikkä se on niin kuin, mä laitan tuollaisen tota listan siihen ja sitten mä lisään tänne. Nämä muuten tämän listan nimi voisi olla sama, koska se tuossa niin kuin alustaa sen uudestaan, se alustaa sen tyhjäksi tuossa. Rupee läiskiin sinne sitten sen jälkeen.
Niin tota, mutta mä nyt oon halunnut vaan niinku selveyden vuoksi laittaa ne eri nimellä. Eli se voisi olla, se ylikirjoittaa tavallaan tämän, jos mä käytän ton nimeä, niin se, eli se ei lisää sinne olemassa olevaan listaan. Tää nyt ihan tällainen sivuhuomio tässä. Niin tota, niin nyt jos mä tota teen tällä lailla, niin tota, tähän alkuun mä laitan sen, että mikä se joka kerta on se luku. Elikkä se on niin kuin se i-potenssiin 2. Elikkä siis toi potenssiin korotushan tehdään tuolla tota Pythonissa tällä lailla. Niin tota, mä siinä yhdessä esimerkiksi muistaakseni, tai yhdessä videossa on esimerkiksi näyttänyt muistaakseni tota, niitä peruskurssivideoita, joo. Niin tota, niin tää on nyt se tavallaan se ehto, millä me luodaan sinne se. Ja sitten sen jälkeen tulee se force-ilmukka, jolla me niinku juoksutetaan sitä aina yhdellä. Elikkä sen takia tänne pitää laittaa tota tämä näin. Että tämä kertoo sen, että mikä luku me lisätään sinne. Tämä ensimmäinen on se, mikä niin kuin kertoo sen meille sen tota sen niin kuin että millä tyylillä se lisää sen sinne, ja tämä on niin kuin se lause, joka lisää sen sinne. Elikkä ensiksi laitetaan se, että millä ehdolla me lisätään se sinne, ja sitten meillä on se force-ilmukka, ja se toimii tavallaan samalla lailla. Elikkä mun mielestä kyllä niin Pythonissa olisi ihan hyvä, jos saisi käyttää tämmöistä, niin kuin C++ssa on, että aina joka tuommoisen lauseen perässä on puolipiste, mutta se ei nyt siihen sovi, niin tota, mutta tämä niin voi ajatella tällä lailla, että tuossa on se ensimmäinen ehto, sitten sen jälkeen tulee se force-ilmukka, ja sitten tulee, tota, tai no, niin no, tämä nyt ei varsinaisesti ole ehto, mutta siis tämä on nyt se, eli me siirretään tämä appendi aina tähän alkuun. No niin, nyt mä keksin sen, joo, miten mä selitän sen. Eli tämä append-lause lisätään tähän alkuun ilman tota appendia. Et se tietää sen, että se käytän läpi, ja se tota, ja se laittaa tuon iintilalle aina sen mikä, missä kohdassa me ollaan täällä iissä menossa. Toivottavasti nyt kaikki ymmärti. Elikkä näin. Elikkä siis, nyt mä keksin, miten mä selitän tämän hyvin. Elikkä toi appendi siirtyy tavallaan tohon ensiksi, ilman että siinä on se appendi. Elikkä se aina sinne generoi niin kuin lennossa sen tota seuraavan lauseen. Elikkä, enkös mä tän nyt jo ajanut? Koitetaan vielä. Elikkä nyt siellä on kaksi tämmöstä, joo. Molemmat tavat toimii. Joo, elikkä näin. Otetaan nuo vielä pois, ja sitten katsotaan vielä vähän monimutkaisempaa semmoista, missä meillä on if-lause. Elikkä siinä on sitten ehto. Elikkä me ei lisätäkään esimerkiksi kaikkia lukuja, tai niinku kaikkia juttuja sinne, vaan me katsotaan jollain ehdolla, että päteekö se, ja me sitten tota, lisätään sen mukaan. Elikkä mulla on tällainen, kun mä otin siitä meidän tota, jostain perusjutussa oli niitä nimilistoja, niin mä otin sieltä tämän esimerkin, ja tota, ja muuttelin sitä pikkusen niin kuin no en mä, itse asiassa tää lista taitaa olla jostain, mutta siis idea tuli niistä mun aikaisemmista videoista. Elikkä tässä on nyt, niin kun, mulla on tollanen nimet homma tolla, siellä on Mika, Petri, Saku, Juha ja Timo. Ja tota, sitten mä luon tänne tällaisen kuin uusi lista, johon mä sitten kerään ne tota, ja nyt mä käytän sitten sillä lailla, että mä käyn tämän listan nimet, eli luon tänne tällaisen muuttujan kuin nimi, intoi, nimet, eli ihan perinteinen force-ilmukka. Taas kannattaa katsoa, jos
tämä näyttää kummalliselta, niin kannattaa katsoa se tota Forsilmukka-video. Siinä on niinku tämä perusjuttu, miten tämä toimii. Niin tota, nyt mä katson sitten, että lisätään ainoastaan ne tota nimet sinne, joissa on i-kirjain. Elikkä siellähän nyt on toi Mika ja Petri ja Timo. Elikkä se lisää ne. Ja katsotaan se, että toimiiko se. Elikkä nyt me tuolla appendilla sitten aina silloin, jos tota, siellä nimessä on i-kirjain, niin silloin me tota, lisätään sinne uusi listaan. Niin sitten elikkä näin. Niin, se lisää sinne Mika, Petri ja Timo. Joo, elikkä näyttäisi toimiva. No niin, nyt me voidaan tehdä tämä sitten myös vanlinerilla ja lisätä siihen tuota siihen niin kuin yhdelle riville. Kirjoittaa koko homma yhdelle riville. Ja nyt mä käytän tätä uusi lista, niin mä käytän sitä samaa nimeä, koska se ylikirjoittaa tämän listan tähän. Se laittaa sen tyhjäksi. Elikkä mä käyn samalla lailla kuin tossa, niin mä käyn tota, avaan sen tolla lailla ja tota, annan sen alkion, minkä mä haluan sinne lisätä. Elikkä samalla lailla kuin täällä on se appendi ja sinne lisätään aina se nimi, niin mä lisään sen tohon. Nyt se tietää, että se lisää joka stepillä sen muuttujan sinne listaan. Tänne uusi lista. Elikkä siis me generoidaan tää nyt niinku tässä lennossa. Ja tota, lisätään tohon, että mikä me sinne aina lisätään. Ja sitten meillä tulee se for-silmukka. Eli me käydään se toi nimi, tota nimet listaa. Elikkä tätä. Ja sitten me kirjoitetaan siihen perään if-laus. Elikkä if toi a on in-nimi. Elikkä jos tässä tota... Jos A-kirjaan löytyy tuosta nimestä, jossa me ollaan aina menossa, niin se tulee tohon ja me lisätään se siihen. Ja silloin, jos tämä if-lause ei päde, niin tätä ei niinku, tämä ei niinku lisäänny sinne. Eli tässä aina ensiksi kerrotaan se, että mikä alkio me laitetaan sinne listaan. Tämä on se. Ja tässä on niinku se... Täällä tosiaan, mä näytän vielä kerran. Täällä me tehtiin monimutkaisempi, eli me laitettiin se 4 tonne. Ja tähän nyt voi laittaa periaatteessa vaikka minkälaisen matemaattisen kaavan, jonka mukaan me lisätään se sinne listaan. Ja nyt sitten sen jälkeen niin meillä on täällä tämä if-lause, jolla me katsotaan, että jos se... Tässä on nyt se, että se on A, eli äsken se oli I, niin tässä se on A, niin nyt se lisää sinne Mikan, Sakun ja Juhan, joo. Se lisää pikkusen eri nimet. Joo, ja hyvin näyttää toimiva. Ja sitten tosiaan tästä, tämä ei nyt varsinaisesti liity tähän, mutta siis tämä on niinku eri asia kuin jos mä laitan niinku näin. Tämä varmaan kaikille on, jotka tänne asti on tullut näitä videoita katsomaan, niin tietää, että toi on eri asia, iso kirja ja pieni kirja. Nyt se ei tota, lisännyt sinne yhtään, niin se on sanotaan sitten tyhjän lista. Mutta tämä nyt ei vanlineriin varsinaisesti kuulu, mutta tulin tuosta nyt vielä toi selväksi, ettei jää kenellekään epäselvää. Joo, ja tähän mä nyt tietysti voitaisiin niinku laittaa vaikka... Tota, kuinka monimutkaisia ehtolauseita ja kuinka monimutkainen toi matemaattinen juttu tähän ensiksi. Joo, ei mulla, eiköhän tää ole tässä, ei mulla tästä asiasta ole tän enempää. Tota, nää on tosiaan semmosia, että nää, vaikkei näitä, minä en henkilökohtaisesti tosiaan kauhean usein näitä kirjoita, mutta tota, näitä pitää niinku osata lukea, että tietää, mitä tällainen lause tekee. Et se on niinku se. Ja tota, tämän videon jälkeen, niin jos haluaa
haluaa tota tietotaitoa kasvattaa, niin tota katsoo, kirjoittaa vaikka tota YouTubeen, että Python one-liners, niin sieltä löytyy itse asiassa videoita tämmöisestä kirjasta, kun tästä on niin kuin kirjoitettu kirja, mikäköhän sen nimi nyt oli, pitäisiköhän mun se vielä katsoa, löytäisinkö mä sen nyt tähän hätään. Joo, eli tällainen kuin Your One-Liners, Your One-Liner Superpowers. Eli se on tota, minkähän, joo, se on, näyttää olevan, mikähän tämän tota kustantamo nyt oli, mutta se oli saman kustantajan, kun mä tota, katsotaan, mä katson sen netistä vielä täältä. Elikkä, meni väärään paikkaan, mä katson sen Googlesta, niin jos mä saan sen kirjan kuvan, niin jos jotain kiinnostaa. Mutta tuolla YouTubesta löytyi niin kuin siitä kirjasta niin kuin se videohomma. Et siellä on tota, katsotaan, jos mä löydän sen. Tuota, katsotaan, löytyykö täältä vaikka kuvahausta. Enimmäkseen tulee näköjään jotain sarjakuvajuttuja, mutta tota, katsotaan tosta. Tossa on. Eli tällainen. Saisinko mä sen nyt tosta tuohon toiselle riville? Eli tämmönen. Eli tommosella. Tää on näitä samojen kirjojen tota. Tää on näköjään joku kurssi. Se on kirja tossa. Joo, eli tämmönen löytyy. Mä en oo tätä lukenut, mutta tota. Mutta tätä voi katsoa. Ja sitten tosiaan tuolta YouTubesta löytyy kyllä videoita tästä aiheesta englannin kielellä. Jos tuo englannin kieli sujuu, niin ei ole mitään ongelmaa. Ja mulle voitte lähettää kyllä viestiä, jos on jotain epäselvää, niin yritän selittää. Joo. Elikkä eiköhän siinä ollut nyt kaikki tästä hommasta. Ja katsotaan seuraavalla kerralla sitten näitä lambda-funktioita. Ja sitten muutenkin mennään niin kuin tästä lähdetään, niin mä katson ne kaikki niin kuin vähän monimutkaisemmat tämmöiset funktioihin liittyvät, aliohjelmiin liittyvät tota, asiat. Että se tulee lambdaa ja sitten tota jelliä ja katsotaan, mitä me keksitään. Sieltä tulee kaiken näköistä. Niin, tota, mutta seuraavalla kerralla katsotaan se lambda. Niin, tota, se jollain tavalla liippaa läheitä tästä one-linereista. Että ne on semmosia. Se on sellainen kiva funktio, jota pystyy kirjoittamaan sellainen nopeasti yhdelle riville. Joo, mutta katsotaan se seuraavalla kerralla. Ja, tota, ja lähettäkää viestiä ja tilatkaa kanava. Ja tota, mä yritän nyt tänä vuonna niin vähän ehkä kehittää tätä kanavani toimintaa ja muutenkin. Niin katsotaan, mitä tässä tämän vuoden aikana tulee. Mutta tota, laittakaa kommenttia ja jatketaan seuraavalla kerralla. Juu, moi!